Tänään keskiviikkona, leirin kolmantena päivänä, pidän pyörättömän päivän. Osa lähtee niin sulle kahvilenkille, 50 kilsan lenkille, mutta ajattelin, että nyt käyn vähän uimassa ja ehkä sitten vähän juoksemassa tossa iltapäivänä. Mutta selkeä palautuspäivä tänään. Jätkät tota pyöräilemään, oliko tota toi meidän pedapukka tolle jo ainakin tutun näköisiä kavereita. No niin, löytyyhän se allas 25 metriä, eikä ketään muuta. Pitäis olla tota tilaa uida, räpiköidä. Puolitoista kilometriä uintia. Ei mitään nopeeta vauhtia. 45 minuuttia meni vähän vajaa aikaa. Aika viileä ilma. Tai tää vesi täällä uima-altaalla kylmempää kuin Suomessa. Mutta kyllähän näissä maissa nyt meri on tuolla ja hotelli on tuolla. Niin kyllähän täällä uintilenkin tekee. Täällä on toinen hotelli tosiaan, minkä lähettyvillä on tää uimalla. Noin 500 metrin päässä tota meidän hotellista on joku shopping center ja ruokapaikkoja kyllä löytyy. Kaupunkia. Tuo takana joku majakka saattaa olla nähtävyys.